Terve! Me rakennetaan kuntosali ja rakennutetaan kuntosali ihan alusta loppuun. Ja näillä videoilla mä tuun kertoa, millaista on rakennuttaa kuntosali ja miten se oikein menee. Nyt eletään toukokuun puoliväliä ja kelataan vähän taaksepäin, mitä tässä viime kuukausien aikana on tapahtunut. Tässä nähdään nyt tammikuussa tontin tilanne, eli tontilla ei ollut tapahtunut vielä mitään. Meillä oli siinä vaiheessa lupaprosessi menossa. Ja sitten mennäänkin jo maaliskuuhun, jolloin ollaan päästy tekemään maatyöt ja ollaan saatu sokkeli tehtyä ja jo runkokin pystyy. Tässä ollaan jo sitten huhtikuun puolivälissä, jolloin on jo seinätkin pystyssä. Eli seinäthän nousee viikossa pystyyn. No yksi rakentamisen minun mielestä ankeimpia juttuja on esimerkiksi tämä sähkösuunnittelu, mikä on ollut pakko tehdä. Ja tässä on sähkösuunnittelijan kuvat, täällä on nämä pyöreät valot tuonne salin puolelle. Ja sitten pitää katsoa kaikkien pistorasioiden paikat. Meillä on täällä sivussa sitten näkyy yläkerta, sitten näkyy hoitohuoneet, sitten siellä on valaisin luettelo. Jokainen valasi on tarkasti määritettävä ja nähtävä oikeaan paikkaan, vaikka meillä on vasta seinät päällä. Sitten päästään taas tontille. Ollaan tuolla toukokuun alussa, jolloin raudoitustyöt alkaa olemaan kuumimmillaan, eli nostellaan raudat sisään. Ja samalla kun nostellaan raudat sisään, niin sitten päästään tietenkin raudottaa, mitä tarkoittaa sitä, että kun raudat on sisällä, niin sitten päästään laittamaan kattoa päälle ja katon jälkeen sitten tekemään sitä itse lattiavalua. Ja päästään sen jälkeen sitten sisähommiin. No samaan aikaan kun rakentaminen menee eteenpäin, niin meidän pitää tehdä valintoja. Eli tässä vaiheessa meillä on jo oikeastaan valittuna kaikki muut paitsi kalusteet ja lattiat. No sitten samaan aikaan on hauskaa, että meille tulee esimerkiksi koko ajan laitteistoa ja tavaraa, ja osa niistä on ottanut sitten kotia ihan niin kuin käytännöllisyyden takia. Esimerkiksi tässä meille tulee jo kylmälaitteet vastaanottoon, jotta sitten päästään rakentamaan myös sitä vastaanottotiskiä. Sitten ollaan oltu suunnittelemassa niitä keittiön kalusteita ja sitten tietenkin eli sosiaalitilaa ja sitten pukkareihin vessojen kalusteet ja muut. Niin tällaiseen suunnitteluun menee yllättävän paljon kuitenkin aikaa. Sitten päästään tähän päivään. Eli siellä on katto päällä, seinät valmiina, raudoitukset on valmiina ja osa lattiavaluistakin on tehty. Ulkoa näyttää jo aika hyvältä. Vielä on noin saumapellitykset tekemättä ja ensi viikolla päästään tekemään jo lattiavaluja. Mutta nyt höpinät sikseen ja lähdetään käymään suolatehtaalla eli työpaikalla. Tällainen rakentaminen on ihan mahtavaa hommaa. On niinku tietyllä tavalla semmoinen unelmien täyttymistä, saa tehdä aina uutta kuntosalia ja sit siinä oikeasti pääsee kuitenkin tekemään niitä juttuja, mistä saa kiksejä. Mutta ehkä se iso jumppa niin itsellä on sen kanssa, kun on kuitenkin niin paljon muutakin tekemistä, on omat valmennukset, on se päivittäinen työ ja arki. Ja sitten kun on vähän vaikea ehkä jakaa sitä vastuuta niin tuollaisen salisuunnittelun kanssa, vaikka niin sellaisissa käytännön asioissa, vaikka meillä tiimi on, jotka päättää niin laitteet ja tuolle ja salin niin sijoittelu, laitteiden sijoittelu ja tuolle, mutta silti kuitenkin niin kyllä sellaiset perusjutut, niin ne vaan jää itselle. Ja sit kun yleensä siinä käy niin, että niinä päivinä kun sulla on päivä täynnä oikeasti kalenterissa tapaamisia, puhelinpalavereita ja muuta, niin sit sinä päivänä sieltä rakentajan puolelta tulee niitä kysymyksiä, että tänään pitää saada selvitettyä tää, hei, pystytkö vastaamaan tähän äkkiä? Ja sit kun niihin ei ikinä pysty vastaamaan sille, että no okei, mä sanon suoraan, vaan se vie jonkun verran aikaa. Muun muassa sellaisia asioita, että sähkösuunnittelija esimerkiksi soittaa, että meillä vedetään putkia sähköille nyt sille sähköportille ja pitäisi saada tietää nyt tarkat mitat ja mihin kohtaan ne putket tulee ja mihin kohtaan se tulee se roilotus esimerkiksi molemmille puolille sitä porttia. Niin eihän mulla sellaisia niin kuin vastauksia ole. Vaikka on räjäytyskuvat, mutta ei niissä räjäytyskuvissa näy, että mihin se sähköjohto tulee. Niin sitten alat selvittelee siltä portin toimittajalta, että saisinko tarkat kohdat sille, että nyt on vähän niinku kiire. Sitten otetaan vielä mukaan vähän tavaraa. Nappasin tuolta etulyötystä lisää ravinteita, niin ne otetaan messiin. Meillä on tämän viikon 3 innokasta tettiläistä, niin tähän päivä on nyt, kun meikäläisen pitää niitä ohjeistaa, niin käymäpä laittaa äläkäiset työmiehet hommiin tänne tseppeliin.
No niin, nyt on laitettu pojat töihin ja ei muuta kuin takaisin itse arjen askareisiin. Mukaisesti koolle kutsuttu ja päätösvaltainen. Kohta 3. Edellisen kokouksen pöytäkirja. Otettu IV-kuvasta, niin tää on ihan pikkusen siirretty. Eli työmaakokouksia on kerran kuukaudessa, jossa aina käydään läpi, mitä on tehty, mitä tullaan tekemään, onko jotain rakentajalla, rakennuttajalla ja sitten tietenkin noilla alihankkijoilla. Ja aika usein esimerkiksi tuossa sitten rakennesuunnittelija, sähkösuunnittelija oli sitten Teamsin päässä. Ja sitten seuraavana oikeastaan onkin sen niin kuin vuoro, että lähdetään esittelemään laitteita ja se jää sitten seuraavaan videoon. Eli seuraavalla videolla sitten minkälaisia laitteita, miksi mulla on päädytty tiettyihin laitteisiin ja niin edespäin. Ei muuta kuin tervetuloa sitten seuraavalle videolle ja muistahan painaa seuraa ja tykkää. Mutta nyt höpinät sikseen ja lähdetään käymään suolatehtaalla eli työpaikalla.